oliko Kuopion Prisman avaamisella merkitystä? No mä muistan vielä sen ensimmäisen reissun, sinne menin porkkanapussin kanssa. Olisiko siinä ollut 10 kiloa multa porkkanaa. Ja 2 kertaa mennessä mietin, että onkohan tää kauppa mulle liian iso. Meillä oli pieniä pakettiautoja silloin, millä kukkia jaettiin, niin pakettiauton pohjalle lastattiin kukkia ja se oli vielä Prisman pääovelle, niin kurvattiin auto ja sitten sieltä tuli ostaja katsomaan, että hasta minkälaista kukkaa teillä olisi täällä myynnissä. Että niin hyvin samanlainen. Sulla oli porkkanasäkki ja meillä oli kukkia siellä auton pohjalla. Kyllä. Mutta kaupat syntyi samana päivänä. En tiedä miten teille. Kyllä, kauppaa tehtiin saman tien. Tänään tehdään Ihastu-osuustoimintaa sarjan 5. jaksoa Väriloistossa Tuusjärvellä täällä Heimosen puutarhalla. Meillä on Heimosen Sami ja sitten meillä on täällä myös toinen jututettava ja hän on sitten Venäläisen Jari ja me nyt jutellaan vähän siitä, että mitä se tieltä päin kumppanuus tänä päivänä oikein on silloin kun on tuottaja toisessa päässä ja osuuskauppa ostajana toisessa päässä. Mitäs nyt just tällä hetkellä, esimerkiksi Sami, me ollaan teidän puutarhalla, mitä täällä tapahtuu? Meillä on tällä hetkellä kukkien kevätsesonkin kiivaimmillaan. Kelit on suosinut ja mehän toimitellaan tällä hetkellä tänne PS:lle niin kesäkukkia. Mites Jari teillä sitten siellä? Teillä viljelette porkkanaa ja perunaa ja mitäs teillä tapahtuu? No tällä hetkellä varhaisperuna on taimella ja talviporkkanaa kylvetään parasta aikaa ja samaan aikaan myös pakataan vielä viimevuotista satoa. Onneksi on vielä ollut näin pitkään. Täys häiriteli on päällä. Heimosen puutarhan historia ulottuu 50-luvulle, missä minun isovanhemmat on alkanut Kuopiossa pitämään kukkakauppaa ja torimyyntiä. Viljelleet kukkia Puijo- ja Antikkalan palstaviljelmillä. Tilat on käynyt pieneksi, niin he on ostanut vuonna 1965 tuosta Riistaveryönän kylältä semmoisen 3 hehtaarin pientilan, missä jatkaneet sitten sitä viljelyä. Ja minun vanhemmat on sitten tullut jatkamaan sitä tuossa 70-luvun alussa ja alkaneet silloin rakentaa tämmöisiä ammattimaisia kasvihuoneita. Sieltä astihan on meillä alkanut tämmöinen sopimustuotanto ja tukkukauppa siinä vähittäiskaupan rinnalla. Vuonna 2007 minä olen tullut tähän yrittäjäksi ja silloin lähdettiin laajentamaan tietysti vielä sitä toimintaa. Lopetettiin vähittäismyynti ja keskityttiin tietysti pelkästään tänne palvelemaan sitten näitä meidän tukkuasiakkaita. 2016 ostettiin sitten tästä Tuusjärveltä tämmöinen 16 hehtaarin vanha taimitarha-alue. Ja tänne on nyt lähdetty sitten viime vuosina kehittämään ihan nykyaikaisia uusia kasvihuoneita. Ja meillähän täällä yhteensä viljelypinta-ala tällä hetkellä noin 45 000 neliöä. Ja uutta on rakenteilla. Minun 4 poikaa on tällä hetkellä mukana tässä yrityksessä. Eli näyttää siltä, että Heimoset on kukkakauppiaita myös tulevaisuudessa. 4. polvi, just näin. Mites Jari? Eikö se ollut niin, että sullakin isovanhemmat on aloittanut joskus 40-luvun lopulla, muistatko oikein? Joo, 49 on meidän tila. Joo. Tehty ihan korpea. Et se on silloin ollut niin sanottu näitä rintamamiestiloja. Eli kun on sovasta tullut minun ukki, niin sitten on annettu jonkunlainen mehtäpalsta tai joku semmoinen suon nurkka, että siitä se elämä pitäisi sitten jotenkin lähteä jatkumaan. Ja ne on Kuopiossa Sotkanniemessä. Niin, täällä on tämä 5. sukupolvi jo menossa. Nyt me tullaan sinne, kun se Martti-ukki on lyönyt sen suokuokan ekaa kerran, niin tästä se on alkanut, tältä lohkolta tästä. Tää on ollut ensimmäinen, mikä on raivattu. 49, 52, 53, niin. Sitten tullaan tähän valtaojaan, joka tästä nyt näkee hyvin, niin tää on silloin 49 kaivettu käsiin. Ja tämän pituus on tässä on 200 ja sitten tuonne toiseen suuntaan niin se on 300 metriä ja se on kaikki lyöty käsiin aivan. Ja tässä ollaan nyt sitten tullaan siihen porkkanapellolle toiselle.
tähän nyt ruvetaan kylvämään. Sitten tähän on penkit tehty eilen valmiiksi ja noihin penkkiin kylvetään se porukka. Kun minun isä on tuolla palvelutalossa jo, niin se on siellä seinällä se kuva, kun se on otettu 50-luvun alusta, kun se on kaivettu käsiin tuohon. Sitä se aina muistaa kertoa. Et en yhtään ihmettele, on voinut olla vähän rankempi juttu. Semmoinen, mutta aika aikoo kutakin, niin se aina sanoo, että no kun ei ollut paremmasta tietoa, niin pakko olla tehdä noin sitten. Pitäisikö sanoa, että ennen oli miehet rauttaa ja laivat puuta hiohoi. Torikauppahan se on ollut, mistä se on lähtenyt liikkeelle ja meillä on ollut siinä suola sitten mesimarjaa ja lakkaa. Niitä on myyty sitten ensimmäisinä vuosina torilla ja sitten siirrytty pikkuhiljaa sitten juureshommiin. Sitten minä hyppäsin remmiin vuonna 1993. Silloin oli muistaakseni peltoa meillä joku 12-16 hehtaaria ja tänä päivänä sitä on noin 70. Peruna-alat on kasvanut sieltä 93 niin noin 7-kertaiseksi ja porkkana-ala samalla lailla. Silloin se on ollut pienimuotoista, mutta tänä päivänä nyt on nämä PS-ansiosta oikeastaan niin on pystytty kasvamaan ja kehittymään sitten. Meilläkin on PS:n kanssa yhteistyö lähtenyt. Mä sanoisin, että se on varmaan se kukkasokous, mikä on tuolla Kuopiossa ollut ja sieltä pikkuhiljaa ainakin 90-luvulta jopa jo sitä ennen. Kyllähän Kuopion Prisman rakentaminen varmaan sitten oli semmoinen iso ponnahduslauta siihen ja se yhteistyön jatkuminen sitten PS:n kanssa siellä Prismalla. Siellä on luontaista asiakasvirtaa paljon ja kyllä me silloin jotenkin haistettiin, että meidänkin pitää olla siellä mukana. Ja kyllä se oli oikea oivallus. Kyllä on pystytty kasvamaan sitten siinä PS:n mukana myös me yrityksenä. Eli nyt ollaan katsomassa meidän uusinta investointia. Meille viime syksynä tuli uusi istusrobottilinjasto. On varmasti Suomen modernein laitos. Ruukut pudottaa, kennot pudottaa automaattisesti, täyttää ne sen jälkeen mullalla, turpeella, kulkee eteenpäin, menee tuonne istusrobotille, mikä istuttaa taimet, tarkastuspisteen kautta kasteluun ja sieltä suoraan tuotantoon. On huikea peli. No oliko Jari teillekin, oliko Kuopion Prisman avaamisella merkitystä? No mä muistan vielä sen ensimmäisen reissun, sinne menin porkkanapussin kanssa. Olisiko siinä ollut 10 kiloa multa porkkanaa ja menin sitten sinne sisälle ja 2 kertaa mennessä mietin, että onkohan tää kauppa mulle liian iso. Joo. Siihen aikaan oli muut perunan toimittajat, mutta ne on lopettanut, niin nyt on sitten siirrytty myös siihen perunaan isommassa mittakaavassa. Meillä oli pieniä pakettiautoja silloin, millä kukkia jaettiin, niin pakettiauton pohjalle lastattiin kukkia ja se oli vielä Prisman pääovelle, niin kurvattiin auto ja sitten sieltä tuli ostaja katsomaan, että hasta minkälaista kukkaa teillä on täällä myynnissä. Että niin hyvin samanlainen. Sulla oli porkkanasäkki ja meillä oli kukkia siellä auton pohjalla. Kyllä. Mutta kaupat syntyi samana päivänä. En tiedä miten teille. Kyllä, kauppaa tehtiin saman tien. Niin, sillä lailla se sama jatkuu edelleen. Nyt siellä on minun vanhin poika sitten hyppäämässä remmiin pikkuhiljaa ja parasta aikaa on porkkanaa tekemässä. Miten iso osa teidän tuotannosta menee PS:n kautta kuluttajille? Prosentteja. Olisiko 80? Niin, eli se on todella iso. PS-yhteistyö, mitä meillä on ollut niin pitkältä ajalta, mitä sitä on tehty, niin sanoisin näin, että semmoista hyvää ja rakentavaa. Ja päästy niin se kumppanuudessa semmoiselle tasolle, että me voidaan niin yhdessä miettiä asioita ja taklata niitä haasteita pois. Ja sitä kautta tietysti on tullut sitten varmaan sitä S-ryhmältä kyse, että tavaran toimittajista, niin kyllä PS:llä on suositeltu meitä sinne ja on päästy nyt sitten S-ryhmälle ihan valtakunnalliseen jakeluun näissä kukissa. Muutoshan on niin kuin siellä teknisellä puolella valtava, mutta kyllä tietenkin aika valtavasti on tarvittu myös hyviä työntekijöitä tänne. Että eihän yksin tämmöistä pysty pyörittämään ja sanotaan näin, että ehkä on oltu onnellisessa asemassa. Meillä on ollut hyvin työntekijöitä tarjolla, hyviä, erittäin motivoituneita tekijöitä. Niin siitä ollaan kyllä todella tyytyväisiä. Tämä on ehkä semmoinen aihe,
missä ollaan niinku tämän osuustoiminnan ikään kuin ytimessä, että osuuskauppakin toiminnallaan kuitenkin pyrkii niinku luomaan sitä vetovoimaa ja semmoista niinku eloa tähän maakuntaan. Kun yhteistyötä tehdään ja tekin olette pystynyt kasvamaan tässä, niin tulee myös sitä työllistävää vaikutusta. Täytyy sanoa, että kyllähän PS on siinä hieno malliesimerkki siinä mielessä, että tämmöiset paikalliset tuottajat on heille ollut niin kuin todella arvokkaita. Ja todella ennakkoluulottomasti ottaneet meidänkin tuotteita myyntiin. Uusia kokeiluita ja mitä on ollut, niin täytyy sanoa, että aina on ollut niin kuin vastaus, että ehdottomasti kokeillaan. Ja sitä kautta niin tietenkin kun ollaan tieltä päin kampanjassa mukana, niin täytyy sanoa, että kyllähän meitä rahaa saadaan tänne maakuntaan silloin jäämään ihan eri tavalla kuin täälläkin pystytään paikallisesti näitä kasveja tuottamaan. PS on mahdollistana sen, että nämä tilat kasvaa ja sitä myöten tulee työpaikkoja. Et meilläkin nyt me ollaan huomattavasti pienempi toimija, mutta kuitenkin 6 ihmistä sieltä saa palkan. Kesätyöntekijöitä on vielä sitten erikseen lisäksi sitten sesonkiaikaa. Että se on just semmoinen, mä oon joskus sanonut, että se on vähän semmoinen niin kuin lumipallo, että se kasvaa ja se raha jää siihen maakuntaan pyörimään ja se tuo sitten sille maakunnalle hyvää. Et sitten samalla lailla mekin investoi ja pyritään joka vuosi laajentaa ja kehittää ja sinne on silloin kirvesmiehille hommia ja kaivinkonemiehille hommia ja ne on kaikki paikallisia sitten. Et sillä lailla. Eikö se niin ollut, että PS:n tuote- ja palveluostot omasta maakunnasta oli viime vuonna 104 miljoonaa euroa? Kyllä, ja siitä noin puolet nimenomaan näitä tuoteostoja. Joo. Se laskenta on tehty niin, että ne on Pohjois-Savon alueella on postinumero. Että ne on ihan oikeasti paikallisia tuotteita. Kyllä. Ja näin. Mut mitä te arvelette sitten, että mistä se johtuu, että kuitenkin julkisuudessa ja somessa aika paljon nähdään myös sellaista keskustelua ja osuuskauppa on iso paha susi, joka tappaa kaiken yrittäjyyden ja niin edelleen. Niin mistä tämä tulee tämä tämmöinen näkökulma? Onko siellä niinku ennakkoluuloja, että onko todellisuudessa pyrittykään tekemään kauppaa vai tuleeko se sitten jostain semmosesta, että ajatellaan, että se on niin iso, että siihen ei niinku itse pysty mahdollisesti olemaan toimittaja. Mutta kyllä mä niinku kannustaisin olemaan rohkeasti yhteydessä ja miettimään niitä yhteistyömahdollisuuksia. Kyllä täytyy sanoa, että kyllä siellä asiakkaita tuntuu aika paljon käyvän. Minusta niin PS on kantana siitä niin meidän molempiin kohdalla siitä niin tavallaan vastuuta myös, että ollaan pystytty toimimaan näin pitkään ja voidaan tilaa kehittää. Kyllä. Joskus radioon tekivät juttua juhannusviikon alla ja niin jotenkin toiset toimittaja esille, että no, tämähän on nyt se sun bisnesviikko. Mutta kun siihen niin paljon uhrataan aikaa, niin paljon uhrataan rahaa siihen, että se onnistuu, niin kyllä mä toin niinku esille sen, että mun lähtökohta on se, että niinku mä saan tuottaa juhannusviikolla paikallisen perunan savolaisille. Se on niinku se ykkösjuttu. Ja sitten siitä tulee, kun se onnistuu. No sitten kun se onnistuu, niin se on vähän niin kuin kilpaurheilussa se voitto. Kyllä se on. Niin. Joo, just näin. Ja sitten tietysti yksi sellainen asia, mikä taas tuolta niin kuin kauppojen puolelta kuuluu, niin on se, että teidän tuotteet on niin hyviä, että niitä on ilo myydä. Että tätä kuulee paljon, että kun se laatu on niin hyvä, että pystypäin voi myydä ja sanoa, että tämä on meidän omasta maakunnasta. Ihan nyt tämä teille molemmille palautteen. No, sehän kuulostaa ihan loistavalle tietenkin, että sitä vartenhan me tietenkin tehdään ja varmaan aina ajatellaan, että joku asiahan siellä on onnistunutkin, että on pystytty näin pitkään tekemään yhteistyötä, mutta kyllähän sen laadun pitää olla tietyllä tavalla kunnia-asia, että pystyy tekemään semmoista laatua, mitä asiakkaat haluaa ja semmoisia kasveja.